21. 21. Časkanje 2. Small talk 2. Odakle ste? Mistä te tulette? Mistä te olette kotoisin? Iz Basela. Baselista. Basel je u Švicarskoj. Basel sijaitsee Sveitsissä. Mogu li vam predstaviti gospodina Millera? Saanko esitellä teille herra Müllerin? On je stranac. Hän on ulkomaalainen. On govori više jezika. Hän puhuu monta kieltä. Jeste li prvi put ovdje? Oletteko ensimmäistä kertaa täällä? Ne, bio. Bila sam već ovdje prošle godine. En. Olin täällä jo viime vuonna. Ali samo jedan tjedan. Mutta vain yhden viikon. Kako vam se dopada kod nas? Miten viihdytte täällä? Jako. Ljudi su ljubazni. Erittäin hyvin. Ihmiset ovat mukavia. I krajolik mi se također dopada. Ja maisema miellyttää minua myös. Šta ste po zanimanju? Mitä teette työksenne? Ja sam prevoditelj. Olen kääntäjä. Prevodim knjige. Minä käännän kirjoja. Jeste li sami ovdje? Oletteko yksin täällä? Ne, moja supruga, moj suprug je također ovdje. En, vaimoni, mieheni, on myös täällä. A tamo su moje dvoje djece. Ja tuolla ovat molemmat lapseni.